Xavier Villa. Toinen kierros täyttyy Andy Susekin johdolla. Susek ajaa kilpailun nopeimman kierroksen. 1.31.480. Hyvä on kyyti, kun sieltä lähtee sitten Di Grassi tekemään ratkaisua. Ja ajaa siihen Mike Conway kylkeen. Vähän oli älytön temppu nyt Lukas Di Grassiltakin. Pilata hyvin rataa kiertää ja mielenkiinnolla odotetaan. Siitä lähtee sitten pääsuoran päässä Lukas Di Grassi ohitukseen ja ajaa Mike Conwayn kylkeen.